Jyväskylässä taidetuulahduksia hankkeessa palkattiin 2 taiteilijaa 6 kuukaudeksi päiväkeskusyhteisöihin. Kun taiteilijana on yleensä tottunut esiintymään lavalla, ainakin minä, niin nyt tullaan sitten sote-piiriin, jossa täytyy ottaa ihan uusi rooli, että tavallaan sukeltaisi tähän yhteisöön. Tällaisissa kokeiluissa varmasti haasteena on se, miten saadaan tämmöinen hyvin selkeästi määritelty hallinto ja sitten toiminta itsessään ja kokeilut niin dialogisesti toimimaan hyvin keskenään. Ennakkoluulottomuutta tarvitaan puolin ja toisin tietenkin. Taiteilijahan aina hämmentää. Ja silloin sen yhteisön, mihin taiteilija tulee, täytyy suhtautua hyvin ennakkoluulottomasti. Mutta myös taiteilijan. Siinä täytyy ottaa ihan uusi rooli, olla hyvin herkkänä sen ympäristön suhteen. Me opittiin taiteilijoilta semmoinen asia, että työ ei tapa luovuutta. Minun mielestä on tosi tärkeää se taiteilijan rooli ylipäänsä erilaisissa yhteisöissä, että se taiteilija tulee nimenomaan sen sääntöviidakon ja sen toimintakulttuurin ulkopuolelta ja näkee asiat uudella tavalla ja osaa sitten kyseenalaistaa myöskin asioita. Ei saa jämähtää siihen tietynlaiseen kulttuuriin, vaan rohkeasti täytyy uskaltaa tuoda erilaisia asioita meille työntekijöille ja asiakkaille. Täytyy sanoa, että tämä on oikein helmi täällä ollut tämä tilanne ja tilaisuus ja mitä siitä jäi meille jokapäiväiseksi. Käytiin kerran iloksi. Paljon parempi on aina jotain puuhata kuin ihan istua. Elikkä luovuus on oikein niin kuin tervetullutta tänne sosiaali- ja terveysalalle ja etenkin tänne vanhuspuolelle.